Tänään saatiin sitä, mitä haluttiin. Nimittäin Kimi Räikkönen oli ajanut eilen löysät pois ja oli täydessä tikissä kellottaen päivän ykkösajan 1.18.148. Tämän viikon nopeimmasta Felipe Massan ajasta suomalainen jäi parisen kymmenystä, mutta kaiken kaikkiaan talvikauden testit alkoivat suorastaan loistavasti. Kierrosmääräkin oli kohtuullinen 83. Vähän paranneltiin autoa ja kokeiltiin eri asioita, että nyt on hyvä kokeilla kun on aikaa ja renkaat vähän enemmän, niin ihan ok, että ei ainakaan huonompaa mennyt. Täällä sanotaan tietysti, että näillä kierrosajolta sekastesti se ei ole juurikaan merkitystä, mutta voisi kuvitella, että silloin kuitenkin sellainen fiilis, että mieluummin siellä kärjessä kun häntä pääsi. Mutta onko sinulle mitään merkitystä tuolla tämän päivän tulosluettelo? No ei siellä paikalla, että tietenkin aika on, me tiedetään mikä on suunnilleen hyvää ja mikä ei. Että tietenkin jos saat 4 sekuntia kärjestä, niin kyllä silloin jotain vielä, että ei se nyt ole varmaan hyvä sen jälkeen, mutta me ei meillä ole mitään suurempia valittamista, että me tiedetään, että meillä on tuossa osia autoa ja tiedetään missä parannetaan ja mitä osia ei ole vielä kiinni, mutta ihan ok fiilis. Sanoit, että tiedätte mikä on hyvä aika ja mikä ei, niin onko toi tämän päivänä sitten hyvä aika teidän mielestä? No parempi kuin ihan paska, että vaikea tietenkin sanoa mitä muut tekee, mutta me tehdään meidän omia hommia ja ihan tyytyväinen ollaan mitä saatiin aikaiseksi, että auto tuntui hyvältä ja sun muuta, että vaikka siitä. Valtteri Bottas uudesti.